Joo, moi Tube, nyt mä teen videota Pixel Worldissa. Kyllä, nice. Mä juon kokki. Mä en oo pro, mä juon kokista ja syön sipsei. Ne on mun sipsi. Niin, ne on meidän yhteisiä. Ei oo. Mitä nyt? Ei enää. On. Mä annan roimaa. Ei ehkä. On. Se on maailman nuupein. Roimpi kuin sun. Joo. Mä oon tämmönen. Tuota väksakkin ovi. Mä oon niin nuupi. Mä menen sen maahan. Katso sen maahan. Tuu tonne päin. Mä oon rannalla. Uskotaan rantamaa. Moi. Moi. Oma saapet. Kiri tuu. Tänne. Ok. Sit vielä tänne päin. Sit vielä tänne päin. Moi. Moi, tuu tänne. Kui saat vaatteet päällä meressä? Miten niin vaatteet päällä? Kato, mä uin. Mä uisin äsken tätä ylös. Jee. Ai niin joo, vaatteet päällä. Ei saa olla meressä. Voi käydä paha. Kyllä mulla on sentään tukka. Miksi ei ois? Mä menen nyt kuivattelee. Ei. Mä menen kuivattelee. Moi. Mulla terve taas kaikille, se on iso pää tässä. Missä on tässä? Ja mitä sä näet siellä? Mä vähän kuivattelen itseäni. Joo. Tälleen. Moi. Noin, nyt on kuivateltu. Ja vaatteet päälle. Noin. Ei! Onks täällä taas se? Jee, täällä on taas toi. Mun pitää saada jää. Onko Jeri sulla jäätölä? On ollut jäätellä. Kuin monta? On ollut 5. On, sä et voinut tehdä tolla, jos sulla olisi ollut 15. Vot perässä. Miksi? Ei ois kannattanut Mä oon vähän. semmosella... Täällä maassa on helppo kuolla. Tekee tälleen. Tää on nopeampaa. Noi, kuolin. Mä oon tää varmaan yksi tämän pelin nuudennista. Ja no en ehkä yksi nuudennista. Ei, mä kuolin vesään. Moi Nimi. Ei voi sanoa. Mä sain ilmaisen tällä. Mene. Jos sais
sit kalaa, minkä mä haluan tappaa. Ei mä kuolen. Otetaan mereen. Ei vastaa. Kovis tulee. Otetaan mereen. Et sä varmaan mitään sitä kuvissa. Mä hypin vedessä niin kuin mä en kärätty. Ei tarvitse mitenkään pois. Se kelpas. Ei! Tällä mä oon pois. Toi just menee sit silleen kyllä. Juppa! Ei! Red. Mä annan tuolla mun settiin. Mun setti on hieno. Tuosta paska. Se on paska. Tää lähtee koko maasta, kun sillä on joku ottamassa tradi. Ei! Ei ketään kato halua ostaa mun kammoja. Mä. Mun sä. Et sä pistä. Mä nuolen nämä. Joo, se on iso pää tässä. Se on iso pää, joo. Paskaa. Todella Blue Demonit. Apua, mennään karkuun. Tuossa on se Blue Demoniikka. No täällä on yksi apilasiipiäkkä. No Blue Demon. Apilasiipi. Apilasiipi. Onko siellä se alkulippis? Ei. Like sama. Onko tää semmonen, millä on musta semmoinen huivi? Joo, mä näin semmoisesta. Se on aika nuupi. Se on nää. Niin sä ostit se musta huivi, se on hieno mun mielestä. Onko se aika hyvä? Ehkä yksi medium lock. Mulla on se. Mulla on yksi medium. Niin no, mun keppi, mä en tiedä onko se yksi PL ehkä. Mä en kato tiedä kauheasti tässä pelissä. Mä tein videon. Etkö muistanut? Muistin. Rabbit on varmaan siellä välissä. Tää on mun lempimaa. Mä menen nyt isopäähän. Ei. No hattu kastuu.
mun pitää sit ilman partaa. Nove vaatteet täällä. Täällä on apilasietilättä. Me ollaan mietitty Jerkku GT:n kanssa kerran, tano Jeren, niin että miten tänne pääsee mohdutonta. Me oltiin silleen, jos me päästään, niin me oltais varmaan tän pelin prointi-tyyppejä. Ja mulla on yksi Kello sä pääsit tästä? no pelasti jo blokilla. Ai mitä? Pelkkä plakkublok. Niin. Miten perkelee? Mä oon tuu iso päälle. Tuu iso päälle. Kun mä lopetan tän videon. Joo. Mä syön chipsiä. Bye bye. Laita kiinni tätä.